Mä oon se PP voittaa Kempeleissä ja Ideaparkin pukukoppihaastattelussa Leevi Lehto. Aloitetaan taas pelistä tänään, minkälainen matsi nähtiin. No, sisällä pelattiin ihan ok, hyvin. Saatiin varmaan aika hyvin tilanteita. Ulkona vähän virheitä tuli itsekin siinä, heitteli vähän palloa, mihin sattuu. Mutta ihan ok suoritus ja hyvä voitto. Niin tuntui, että peli oli aika hallussa koko ajan, vaikka tiukkaa oli ketenkin tuo toinen jakso. Kyllä joo, se toka jakso vähän ehkä parannettiin ulkona, niin tuntui siltä, että hallittiin koko ajan. No omasta pelistä sanoitkin, että alkuun pallot meni vähän minne sattui, mutta aika tyylikkäillä sisäpelisuorituksillakin paikkasit. No joo, pakko oli paikat. Se oli etenkin, että mä itse tykkäsin tästä taktisesta hutilyönnistä. Joo, ei keksinyt muuta, niin oli pakko löydä huti. Harjoitellut sellaisenkin omaan pakkiin. Ja sitten etenkin tuo läpilyönti, kaksi juoksua oli. No joo, sattui pomppaamaan koppari yli. Toi oli ihan hyvä lyönti kyllä. Tänään DJ soitteli aika paljon J. Karjalaista. Miten sulla, onko tuo Doris ja Villit Lupinit semmosia hyviä pesisfiiliksen nostattajia? No en mä tiedä fiiliksen nostattajia, mutta Ville ja Lupinen siinä sai vähän hyräillä mukana kyllä. Mikäs on sellainen biisi, mille saa sinulla akret päälle? En kyllä osaa sanoa nyt heti. No hei, tänään tuossa pikkulinnat laulu, että herralla olisi myös syntymäpäivä. Onneksi olkoon. Kyllä, kiitos paljon. Mites Juuso? Hei! Kiitos. Minna viikamatikkalle pystäri. Paljonko tuli ikämittari? Anteeksi. Paljonko tuli ikämittari? 2/4 kai on jo. Noniin, ja sitten juhlimaan bussiin. Kyllä.